tämmöistä tänään täällä Joensuun seudulla Utrassa. Täällä on lunta tullut, tuiskuttanut nyt yön tuossa. Jäljit 4. Maikki tuli tytär ja tyttären tytär kyllään. Niin joutuvat kahlaamaan noin jyrkän lumen yli. Ja tuolla on mennyt postiauto. Täällä ei niin kuin ole minkäännäköistä lumihuoltoa vielä tapahtunut näillä pihoilla. Ja kello on varmaan 1 aika lähelle. No, ehkä niillä on tärkeämpää tekemistä. Olisi täällä näitä lumenhuoltotyökaluja kyllä. Siinäkin on traktori. Ja tahtokaupassa tuossa, kun on auto juuttunut täysin lumeen. Tämmöstä tää täällä on. Ja tuolla toinen. Joo. Kyllä, tämmösiä tunnelmakuvia nytten tänne Joensuun Utrasta. Tuuli tuiskuttaa lunta. Ja ei mulla nytten muuta.